Moikka kaikki katselijat, Mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 13 Lego Indiana Jones 2 läpipelujaksoa. Sori, nyt mun täytyy varmistaa, että olihan tämä jakson numero 13. Joo, oli se 13. Mä katsoin sen tässä noin 5 sekuntia sitten, mikä on jakson numero, mutta mä jo unohin sen. Äh, viimeksi aloiteltiin täällä Tuomion temppelissä, päästiin autolla kaahailemaan ja katseltiin, miten sillä kyllä kävi. Ja nyt sitten lähdetään jatkamaan tänne kylään, joka näyttää aika kuivalta ja rutiköyhältä ja muuta vastaavaa. Täällä meille kerrotaankin tarina siitä, kun me saavuttiin tänne kylään, että... Tai ekaksikin nämä palvoo India nähtävästi jonain jumalana. Jones on ihan täällä, että mikä homma. Ja nyt meille kerrotaan tarina siitä. Eli täällä kylässä oli aikanaan kolme tämmöistä kiveä. Olikohan jotain sankaran kiviä tai... Niillä oli joku virallinenkin nimi. Minä en yllätys, yllätys jälleen muista, mikä se nimi oli. Mutta sitten yhtäkkiä ne kivet hävis, ne näytettiin vieneen johonkin linnaan, ja se niiden kivien häviämisen takia tämä kylä on kuivunut. Mä en ole varma, että oliko nuo niinku buddhalaisuudessa jotain tuota tavallaan onnea tuovia reliikkejä. Näillä on joku niinku uskonnollinenkin perinne tavallaan näillä kivillä, niin kuin perässä kaikilla muillakin asioilla tässä Jonesissa. Mutta tosiaan, kun kivet hävisi, niin koko kylä kuivu. Se, mitä tässä ei nähtävästi kerrottukaan sitten tässä tuota pelissä, tuossa katsiinissa on se, että täältä kylästä on tosiaan myös varastettu tai kaapattu kaikki lapset, minkä takia sitten täällä ollaan hieman huolissaan ymmärrettävästi asioista, ja meidän tehtävä on nyt sitten lähteä pelastamaan kaikki. Mutta joo, tosiaan tuota, <tos tässä on kyllä taas ollut omassa elämässä yhtä jos toista asiaa, ei siis mitään vakavaa, ollut vaan ihan hirvittävä määrä kiireitä, vaikka mä oon aina sanonut, että lukio ei sinänsä ole mitenkään niin, niin kuin, raskas opiskelupaikka, niin kyllä se toisenaan ihan oikeasti on. Ja joskus on vaan semmoinen tilanne, että ei niin kuin, hyvänen aika. Tätä hommaa on ihan kauhea määrä. Sytytään muuten täältä tää pata jo valmiiksi, koska jos mä en ihan väärin muista, niin tästä sai hirvittävän paljon rahaa. Mutta joo, tosiaan siis mulla on kyllä ollut nyt, niin kuin, siis varsinkin tässä jaksossa mulla on aivan kauhea määrä hommaa. Että siis mulla on neljä reaaliainetta. Reaaliaineita on siis niin kuin, kirjoitusaineita. Mulla on siis kaksi historian kurssia uskonnon kurssi ja filosofian kurssi. Sitten mulla on talousmatikan kurssi. Ja sitten mulla on vielä Ruottin viimeinen kurssi. Että ihan, ihan niin kuin oikeasti vietävä määrä kaikkia hommaa. Ja Tota, sen takia on kyllä ollut ehkä, että videotkin on ollut vähän vähissä. Ja sitten se, mikä tämän YouTuben kanssa tosiaan on ehkä hieman ongelmallista, tai no ei ongelmallista, mutta siis täytyy osata tasapainotella itsellä tosi hyvin niinku muunkin kanssa. Koska sen lisäksi, että mä teen videoita, niin totta kai mulla on myös muuta elämää ja kavereita, joita tahtoo nähdä ja tykkään poffaamassakin käydessäkin, on mulle harrastus, niin se on, aina tuota vähän ongelmallista, että miten saa tasapainotettua elämän siten, että kerkeää tehdä kaikkea. Koska, ja siis kuitenkin se, että mulla on koulu ykkösprioriteettina, sen jälkeen on prioriteettina yleensä kaverit, sun muu elämä. Ja sitten sen jälkeen, jos kerkeää, niin teen näitä YouTube-videoita, mutta että nämä videot on valitettavasti semmosia, että jos mulla meinaa jäädä niin aikaa tai mennä aika tiukalle, niin yleensä mä lähden aika herkästi ottamaan näistä videoista pois, että näitä ei välttämättä tuu ihan hirveän nopeakaan tahtia, mutta pysykää vaan uskollisina ja lujina siellä. Kyllä mä aina silloin tällöin videoitakin teen, ja tietenkin, koska tää mulle on harrastus, niin mä tahon, että näitä niinku, edes jollain tapaa säännöllisesti tulee. Tällä hetkellä mulla on semmonen tuota, semmonen niinku, ajatus, että jos mä saisin kaksi kertaa videossa jotain sisältöä, ja se jotain sisältöä voi olla siis, se voi olla tuota video, se voi olla striimi, että mä tosiaan semmoisen kahteen videoviikossa, viikossa, niin se olisi hyvä koska silloin mä oon huomannut, että katsojatkin pysyy tyytyväisenä. Joskus voi olla, että ei tule videoita viikossa ollenkaan, joskus voi olla, että tulee paljon striimejä, joskus saattaa tulla hirveästikin sisältöä. Se vaihtelee tosi paljon sen mukaan, että miten mulla menee elämässä, ja, tai siis väärin sanoa, että miten mulla menee elämässä, miten mulla on aikaa koska tuo, miten mulla menee elämässä, kuulostaa, että on jotain niin hirveitä ongelmia, mutta ei siis kyllä niin kuin, oikein hyvin on kaikki asiat, ei mitään syytä huolehtia sen kanssa. Mutta joo, tosiaan tuota, tässä Lego Indiana Jones 2. versiossa apinat on totta kai napannut nämä Shanghaaran, hitsi kun mä en muista näiden kivien nimiä, kuitenkin ne on napannut kivet. Mä muistan, kun mä luulin noita joskus pieneneksi pähkinöiksi. Mä en tiedä, miksi ne näytti, tai miksi ne mun mielestä näytti siltä, mutta mä muistan, että mä luulin niitä yksikin pähkinöiksi, enkä kiviksi. Mutta se, kun katsoi sen tuomion temppeli elokuvan, niin tietääpä ainakin, että mitä nuo oikeasti on. Mutta joo, tosiaan tuota viime jaksoon oli taas tullut kyllä ihan älyttömän hyvin kommentteja, joten lueskellaanpa niitä tässä hitusen verran. Tuohon mikä kesti kommenttiin OG-tyypiltä okay, mä vähän niinku vastasinkin. Sitten tuota, mitä muuta täällä oli kysytty, niin Karkki-niminen käyttäjä oli kysynyt, että geokätköiletkö, jos kätköilet, niin montako lyytyä sulla on? Tuli itse asiassa tosi mun mielestä mielenkiintoinen kysymys, aika spesifi niinku spesifitarkka kysymys, mutta kiva, että kysyitte. Äh, siis mä itse en geokätköille, en oo ikinä sitä tehnyt, enkä oo oikeastaan sen syvemmin ajatellutkaan, mutta se on kuitenkin aina vaikuttanut ihan mielenkiintoiselta, niin jos mulla joskus olisi ylimääräistä aikaa, niin miksipä ei, voisin sitä kokeilla. Mä oon kyllä niinku siis vaan suunnistuksen kanssa niin umpisurkea, että mä en tiedä miten hyvin multa se onnistuisi, mutta voisin sitä siis oikeesti joskus kokeilla, voisi olla ihan hauskaa hommaa. Mutta että en oo geokätköily ikinä, eikä ole senkään johdosta yhtään löytyä. Sitten tuota Joman Demus kysyi, että milloin saat ajokortin ja minkä auton hommaat, vai onko ne jo? Ää, mä itse siis, en oo, mä oon siis 18 tällä hetkellä, ja en oo hommannut ajokorttia, enkä myöskään ajattele hommata ajokorttia, enkä autoa autot ei kyllä niinku ole rehellisyyden nimissä ikinä kiinnostanut mua, eikä ajokortin hommaa mennyt tai muutenkaan. Mä siis asun niinku silleen, tai siis mulla on kouluun about 15 minuutin pyöräilymatka, ja se mulla on siis koulu kaupungissa, niin mulla menee kaupungille meiltä kotoa semmonen 15 minuuttia ajaa pyörällä, ja sen kauemmas kun mä en ikinä oikeastaan kotoa lähe, niin en mä tarvi autoa mihinkään. Ehkä sitten, jos mä joskus muuten opiskelemaan, niin siellä sattuu tarvittamaan autoa, niin sitten tietysti, sitten tietysti homma on, mutta ainakaan näillä näkymin ei ole mitään syytä ajaa ajokorttia, ja mua ei se silleen niin oikeastaan voisi vähempää kiinnostaakaan, koska mua, mua, siis autot ei ole kyllä niin kuin rehellisyyden siis mä, en, mä en pienenäkään ollut semmonen, että mä olisin niin pikkuautoilla tykännyt leikkiä tai muuta, se siis mä oon kyllä niin kuin, ei ole koskaan oikein ollut niin sanotusti oma juttu. Ja ehkä siitäkään johtuen niin ei ole tosiaan se kiinnostus ajamista kohtaan koskaan herännyt. Mulla ei mitään mopoja tai muutenkaan vastaavia ole. Mutta että sitten joskus, jos on tarvetta, niin mä hommaan auton, mutta mä kyllä siis sata kertaa mieluummin pyöräilen tai meen jollain julkisella välineellä kuin ajan autoa, jos siihen on vaan vaihtoehto, että menen pyörällä. Koska siinä kuitenkin säästää luontoa ja kuntokasvaa ja muuta vastaavaa. Mä tykkään pyöräillä, se on oikeasti mukavaa. Sitten mitäs muuta oli kysytty? Jellu oli sanonut, että ärsyttää paljon, kun luokat vaihtuu, kun pääsen kesän jälkeen yläasteelle. Toivottavasti pääsen kavereiden kanssa samalle luokalle ja muokin stressaa paljon kokeet. Mä taisinkin puhua koehommista viime jaksosta. Siitä on niin pitkä aika, kun mä nauhoitin sen viime että mä enää muista. Mutta joo, tosiaan siis tuota toi yläasteelle siirtyminen, oli sanottu ihan siinä yläasteelle, tai joo, kyllä, yläasteelle siirtyminen. Niin siis se on semmonen, että se muistan itse asiassa itse, että se kyllä aika paljon jännitti, mikä on ihan luonnollista. Mutta siis kannattaa ajatella toi niin kuin yläasteelle, tai siis yleensäkin aina kun vaihtaa niin toiselle ja luokat vaihtuu, tai mikä se syy ikinä onkaan se, että luokat vaihtuu, niin siis se on ihan hyväkin asia, että niin välillä vaihtuu ne ihmiset, joiden kanssa on tekemisissä. Siinä Siinä oppii tuntemaan niin erilaisia ihmisiä ja sitten toisaalta, niin, op, siis, mä itse en sen aina kokemuksen, että oppii tuntemaan erilaisia ihmisiä ja toisaalta jos sitä on sitten niinku vanhasta koulusta tai mistä ikinä nyt onkaan, niin kavereita, niin eipä ne kaveritkaan siitä mihinkään häviä. Nykyään on niin helppoa pitää vain netin välityksellä yhteyttä, että aina on joku mahdollisuus. Mutta joo, siis toki ymmärrän, että onhan se ikävä homma sinänsä, että luokat vaihtuu, mutta se on kiva kokemus, mä ainakin itse tykkäsin aika paljonkin siitä. Ei siis mulla ei ollut kyllä mun ala luokkaa vastaa yhtään mitään, eikä oikeastaan yläasteluokkaakaan vastaa, mutta se on ollut aina mukava kokemus, kun luokat vaihtuu. Se on vaan ollut semmoinen tosi niin kuin silmiä avaamaho, avaava homma. Ja tuo pääsi toi short tuonne. Nyt voidaan vetää sitä alas tää, mikäli en vekotin onkaan täältä. Portaat, kyllä, se oli sen vekottimen nimi. Mutta joo, tosiaan, siis siitä täytyy kyllä niinku antaa katsojille kehoja. Et siis tuolla oli tosi hyvin. Mä itse asiassa tuot, tuohon samaan kommenttiin, tai se. Niin, tuohon kommenttiin oli tullut monta muutakin kommenttia vastauksena. Siis tosi niinku asiallista ja oikeasti hienoa keskustelua oli käytössä siellä. Mä luulisin oikein innostettu että vau, hienoa nähdä, että kerrankin YouTube-kommentissa tehdään jotain muuta kuin tapellaan. Siitä kyllä siis mulla on oikeasti tosi hyvä yhteisö, koska siis huomaa, että sinne oikeasti mun videoihin tulee paljon kommentteja ja ne kaikki on niinku semmosia, joihin mä haluan vastata. Ei ole yhtään niinku semmoista ei, ei ole yhtään huonoja kommentteja, tai niitä nyt toki muutama tulee vähän täysin vitsillä kirjoitettu, mutta tää niin pääasiassa ei oo kyllä mitään. No mitäs muuta tänne oli tullut? Äh, Linda oli kommentoinut, että tätä on odotettu, ja se mies, jota sanoit maoksi mun kuulen, niin se on oikeasti lao. Joo, ja siis tuohon mä olen mä, itse kun mä rupesin miettimään tätä Kiinan yhtä kommunistihallitsijaa Mao Zedongia, mutta se rupesin, että mä ei nyt voi olla sen nimi, mutta lao, no enpä ollut kaukana. Mitäs muuta? Sitten näitä etäkoulumokia täällä olikin paljon. Synix oli laittanut, että mulla oli viime vuonna jäänyt etäkoulussa mikki päälle, kun pelasin CS ja sitten meni vähän tunteisiin. Ja sitten huusin voice chattiin tiimiläisille ja Ope kuuli kaiken. <laughs> niin ei tunnin jälkeen hetkeksi miettimään. Ja sitten täällä OG-tyyppi oli vielä laittanut kommenttia, että mulla oli mikki auki ja täysiä pikkusiskolle. on kyllä hauska lukea näitä etäkoulumokia. Se tuo semmoista yhteisöllisyyden tunnetta. Arska oli kysynyt, että miksiköhän Suomessa ei ole niin montaa Indiana Jones tubettajaa. Ja sitten täällä olikin tullut aiempi kommentti, siis kommentti, että mullakin on perjantaina koe ja tänäänkin Koe, jotka oli kummakin vaikeita. No koeasit nyt varmasti oli ja meni, mutta kuitenkin. tuohon, että minkä takia Suomessa ei ole niin monta Indian Jones-tubettaja tai yleensäkään niin paljon semmoisia YouTube-videoiden tekijöitä, jotka pelaas Lego-pelejä, niin siis tosi yksinkertainen vastaus siihen on, että Lego-pelit ei vedä niin paljon katsojia. Valtaosa tuommoisista isommista YouTubeteista, niin kuin tietenkin haluaa videoillensa paljon näyttökertoja, ja jos haluaa paljon näyttökertoja, niin täytyy pelata semmoisia pelejä, jotka oikeasti kiinnostaa ihmisiä. Leikopelit ei vedä läheskään niin paljon ihmisiä, eikä ne saa niin paljon näyttökertoja, ne leikopelivideot, että niitä olisi kannattavaa tehdä. Sen takia leikopeleistä ei juurikaan tehdä videoita, mikä on ehkä hieman tylsää välillä, jos tykkää leikopelejä paljon katella, mutta se vaan on näin. Sille ei oikein valitettavasti voi mitään. Mutta joo, mitäs täällä sitten oli? Mitäs täällä sitten oli? Ja itse asiassa Jupepo oli kysynyt samaa hommaa, että minkäköhän takia lego ei nauhoitella tän enempää YouTubeen. Mitäs täällä sitten oli? Gonki oli laittanut, että tuohon etäopiskelun mukaan juttuun, niin kaveri toiselta luokalta oli miitissä ja pelasi muun kanssa samalla. Ja sillä oli tietenkin jäänyt mikki päälle, niin se kaikki mitä oltiin puhuttu, niin oli kuulemma kuulunut siellä miitissä. Joo, siis näitä mikki jäi päälle juttuja on ollutkin paljon. Ää, oli laittanut, että itellä joskus ei kamera ja mikki päälle ja nukuin. Myös pleikkaria pelasin, kun mikki oli päällä ja mun rakit kuuluu Opelvoi, että nämä on kyllä tavallaan mukavia lukea. Mulla, mä en muista sanoinko mä viimeäksessä, mutta ihan eka, eka etätunti, joka mulla oli, niin mulla oli kans jäänyt tuota kamera päälle ja mä vaan nukuin siinä miitissä. Se oli 8.30, mä heräsin ihan puoli, se, oli, apua, mitä, mikä miitti. Mulla oli kamera päällä, kukaan ei maininnut siitä, mutta mä sitten jossain kohdassa tajusin laittaa sen kiinni. Ja sitten semmonen moka mulla oli käynyt viime että mä olin vahingossa laittanut jakson numeroksi 11, vaikka pikkukuva oli 12. Sitä tosiaan sattuu. Kommentoikaa vaan, jos huomaatte tommosia virheitä deskissä tai jossain muulla. Werneri, Werneri, väärällä oli kysynyt, että mikä on meikäläisen se lempparielokuva. Vastasinkin tähän mun muistaakseni ton Taru Sormusten herrasta kuninkaan paluun kyllä. Mulla on aika monta semmoista elokuvaa, josta mä pidän semmoista yhtä absoluuttista lempparielokuvaa, on vaikea sanoa. Mutta Sormusten herrat trilogia on kyllä ihana. Patrick Löfgren oli kysynyt, että mikä on mun lempari ei-kirjoitusaine koulussa, ja tässä oli tarkennettu, että kirjoitusaineella meinataan, ei kirjoitusaineella meinataan taito- kautta taideaineita, kuten köksää, kuvista tai liikkaa. Niin tuota, mä en kyllä niinku ikinä ollut oikeastaan yhtään noiden taitoja taideaineiden ystävä, johtuen ihan siitä, että mä en osaa piirtää, mä en osaa maalata. On, mä, en oo, mä en yleensäkään siis ole kovin taiteellinen ihminen ihan siitä syystä. En ole kyllä ikinä niistä juurikaan pitänyt. Mutta ehkä kotitalous. Mulla oli se kuitenkin kyllä valinnaisena. Tykkäsin siitä jonkun verran. Ei se nyt mikään ehdoton lempari aina ollut, mutta siitä mä kuitenkin pidin ihan yleisesti aika paljon. Ja sitten tuota jonne valinen oli, Vallinen oli kysynyt, että mikä on mun lempari, tai kuka tai mikä on mun lempari artisti tai bändi. Niin tuota. Ei kyllä oo itellä mitään lempari-bändiä varsinkaan, mä en kuuntele musiikkia juuri ollenkaan, mutta ehkä mä voin sanoa jonkun Luukin tai vastaavan tubettajana mun lemppariartistiksi. Ja tässä tosiaan semmonen homma, että tuo Molarama ja tää sen apuri, jonka nimeä mä en muuten muista, on tuota, oikeasti pöllinyt nämä kivet ja he ampu ittensä mäkeen ja nyt me yritettiin ampua itseämme norsun kanssa perään. Mutta joo, tosiaan jaksoa on mennyt semmonen noin vartin verran, mutta eiköhän me nyt mennä vielä yksi taso. Painellaan se vähän nopeammin. Musta tuntuu, että mulla meni tuohon äskeiseen tasoon paljon enemmän aikaa kuin mä olin alun perin olettanut, mutta voisit ottaa välillä vähän pidemmän jakson. Mä kuitenkin pyrin yleisesti ottaen aikatauluttamaan nämä mun jaksot, ja mä aina niin kuin vähän suunnittelen, että montako on mennään missäkin jaksossa, niin pysyy sitten tämä jaksomäärä jokseenkin järkevänä. Mulla oli ideana tosiaan, että mä mennään kaksi tasoa, niin painellaan tää toinen pikkasen pikasemmin läpi tuli noita kommentteja luettua nyt aika paljon. Ja täällä Molaram ja tää mikäli kaveri onkaan, jonka nimeä en tosiaan muista, niin pelleilee näillä kivillä täällä. Molaram on nähtävästi joku jonglööri. Oikeastihan se on siis pappi, ei tosiaankaan mikään jonglööri. Ja nyt me päästään sitten vetämään porukkaa pataan. Tämä on ollut siis aina yksi mun lemparitasoista. Näitä taistelukentät, noin niinku yleisesti yleisestikin on ollut mun mielestä aina tosi kivoja, mä oon tykännyt näistä. Ja siis tässäkin on se homma, että kun vihollisia kurmuttaa, niin kannattaa käyttää nyrkkejä. Ne tekee enemmän damagea kuin tuo perusruoska, vaikka sillä tietty on kyllä tyylikkäämpää huitoa. Mutta mä teen tosiaan itse näissä tasoissa aina silleen, että mä kerään ekaksi tuon täysrahan ja vasta sitten painelen porukkaa pataan. Se on minun mielestä paljon hienompaa. Mutta joo tosiaan, mistähän mä taas en olisi puhunut tässä jaksossa. Yleensä mä myös mietin jotain puheenaiheita valmiiksi jaksoon, mutta tällä kertaa mulla oli kyllä niinku semmoinen, että mä just sain ruottiläksyjä tehtyä vähän sen verran, että mä päätin, nyt mä en auta videon, että loput myöhemmin. Mun täytyy vääntää vielä matikan läksyt, niin tässä riittää hommaa, mutta otan tämmöisen videon nauhoittamisen tähän tämmöisenä kevyenä välipalana niin sanotusti. Ja läksykin on kyllä siis niinku semmonen, että ne on tärkeää tehdä hyvin, mutta ei kannattaisi tehdä liikaa putkeen. Mulla itellä on se ongelma, että me meinaan aina vääntää niinku kaikki kerralla niinku yhtä soittoa ja sehän on tosi niinku huono tapa tavallaan, se ei, et sä jaksa keskittyä niin moneen asiaan, jos sä et pidä taukoa, niin otan tällaisen pelailutauon tähän väliin, niin saa sitten vähän hypötellä ajatuksia myös tänne kameralle. Se on kyllä tosi tehokasta hommaa, että itellä, että puhuu vaan kameralle, mitä, mi, mitä mieltä on asioista ja mikä fiilis on sinä päivänä. Hyvin terapeuttista hommaa. Ja hei, nyt tänne tulee näitä miekkamiehiä. Ja sitten on noita perus... Mä en tiedä, ne ei varmaan ole mitään jonglöörejä, mutta mä nyt kutun niitä jonglööreiksi. Tuppa alas sieltä. Ai se ei tullut alas sieltä. Öö, miten mun pitäisi kurmuttaa nuo, jos ne ei ollut tulossa täältä? Pitääkö mun heittää niitä jollain? Ai niin, olihan siellä, olihan siellä näitä maahankin tulevia. Koska mä luulin, että jos näiltä saa... Ainoa, niin, ne heittelikin vaan vähän aikaa miekkoja. Koska miekka on sen lapion ja batsuukan ohalla pelin paras ase. Niin tule, tulepas sinäkin vikakaveri tänne, niin mm -hmm. voidaan katsoa, kuka on se miekkakuningas täällä. Kyllä se minun yhden lyönnin sai, mutta toista ei saanut. Ja ai niin, nyt tulee näitä kiväärikavereita, jotka voi vaan mystisesti blokata kaiken. Ja sitten tulee yksi tämmönen mustalla miekalla varustettu ukkeli. Mä en itse asiassa ole ihan varma, että onko nämä vaan jotain palatsin henkivartiota tai hobikaartin jäseniä tai mitä liian ikinä onkaan. Sen mä tiedän, että ne on, ne on jo yhtään se hankalampia oikeasti kuin nuo tuota toisikään. Mä haluan tuon muusta miekan itelin, No höh, en saanut. Ja nyt sitten vedetään nuo miekkamiehet pois päiviltä. Vielä yksi tuommoinen miekkamies tuolta ellei tää, mikä tämän kaverin nimi oli, ei Short, vaan Willy, ellei se hoida sitä, mutta ehkä me otetaan se itse alas sieltä. Sen jälkeen sinä tulet tänne, niin kadut sitä päätöstä noin ikään hyvä, se kaatu siihen. Ja sitten vielä yksi kaveri. Mä luulin, että näitä tulee tämän jälkeen vielä yksi waveillinen. Ai eikö se nyt tullutkaan alas tänne sieltä? Alahan pudota. No niin hyvä. Ei olisi ollut ensimmäinen kerta, kun tää peli olisi jumittanut ihan kunnolla. Joo, ja nyt tuleekin näitä musta miekka niin, niin, niin paljon enemmän niitä puskee kyllä jokaisesta ovesta ja ikkunasta suurin piirtein läpi. Eiköhän kuitenkin <laughs> todella haastavasti öö, neljyä rämpyttämällä voiteta nämä kaikki. Tämä on tosiaan, kun mä pleikka-ohjaimella pelaan, niin se, se on, aina välillä se peleissä hankalaa, kun näähän on niinku alun perin tehty Xbox-ohjaimella pelattavaksi, niin sitten tämä näyttää mulle niinku kaikki button mappingit Xbox-ohjaimesta. Eli se aina sanoo, että paina A tai B, mutta mulla on vaan nämä neljät ja kolmiot ja muut, mitä on pleikassa, niin se on välillä tosi hämäävää oikeasti. Nyt otetaan nuo alas tuosta ennen kuin rupeavat ottamaan takaisin miekkoja ja näin ikään. Sinne kaatui. Ja Molaram ja tää, siis tämähän oli tän niinku palatsin hallitsija, niin ne nyt päättää mennä tuonne tuomion temppeliin. Tää on kyllä niinku, ei, ei se nyt ihan näin mennyt. Oikeastihan nämä tuota India, Short ja Willy oli tuota yöpymässä tuolla palatsissa ja sitten ne ikään kuin vahingossa päätyi sinne tuomion temppeliin tässä Moloran vaan avasi oven sinne. Mutta se on sen totta, että se oli tuolla palatsin alapuolella. Mutta joo, tosiaan, nyt kun ollaan päästy kaksi tasoa eteenpäin tätä Lego Indiana Jones 2, niin voitaisiin lopetella tämä jakso tähän. Eli tässä välissä kiitos kovasti, että katsoitte tämän videon. Jos piditte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys. Kommentoikaa kaikkea kivaa videon kuvaukseen, ja jos luulette, että... Anteeksi, videon kommenttikenttään. Ja jos luulette, että teillä on kavereita, jotka olisivat mahdollisesti myöskin kiinnostuneita tästä mun Lego Indiana Jones 2 läpipelusta, niin pistäkää hän kanavan jakoon. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, mi oli Lauri, me silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että The more